No niin, nyt on tullut varausia tuohon boardiin. Katsotaan mitä on tullut. Tämä on jo täällä joku ryönähde aukassu, mutta katsotaan. Unboxatahan on se ylös sitä kuvaa ja katsotaan mitä täältä löytyy. Mikähän tässä on? Täällä oli oikein joistikki, kattokaapa poja. Voi kauhia, tämähän on. Mitähän tämä muistuttaa? Joku naisten hieno väline muista, tuli mieleen. Vaieri tosiin. OK. EK. Täällä on. Joo. Tässä se on. No niin. Katsotaanpa mitä tämä. Joo. Kyllä me tämä siihen saa. Huoletta ei tarvitse porata niitä reikiäkään. Se voi mennä suorita siihen. Näin. Siihen se menee. Joo. Tähän Tähän tulee sitten 2 putkia sieltä etukuormaa. Ja täältä menee sisälle ja täältä menee kietto. Joo. Joo, ei siinä. Kyllä näistä saa sen tehty. Se vaan, että meidän pitää varmaan hakea putket tähän. Ei ne käy tuo. Voi olla, että ne muhuvit käy. Pitäis ottaa auki. Kahtua ne vanhat muhuvit passaa. No sen näkee huomenna sitten. Se voi käydä se vanha hyvällä tuolilla tuo. Joo. Se voi passaa. Se kyllä pysyy, jos sen saa kahdellakaan kiinni, se pysyy siltikin. Joo, ei kyllä nämä tästä voi tulla aivan. Se ruvetaan tähän pöytähän kiinni ja se pannaan tähän pöytään ja tästä ohjataan sitä sitten. Että se on semmonen, ettei tarvitse tämä on nykyaikainen, ei tarvitse pellollakaan ja pystyy kuormaan sellaisella monitorilla vain. Tulee TV ja sitten tästä ajetaan. Pääsee helpommalla sillä lailla. Tämä on semmoista nykyajan tekniikkaa. Joo, tämä on samanlainen justiin kuin tuo meikäläisen tuo. Joo, tässä on tämä suojakumi tällä. Joo, justiin samanlainen kuin mulla on itse. On pääty samanlainen kuin siinä. Näin se. Tässä on vain tämä. Tuolla sijoitahan kiinni ne putket. Joo. Tällä ei tainnut olla mitään käyttöä. Mun järjen juoksun mukaanhan. Se ei laita jotain magneettiventtiä. Niin, se siinä on. Sitten on eri asia, jos laittaa jonkun Sähköinen ventti. niin venttiin jotakin varten, mutta kyllä se siinä. Joo, kyllä se. Pannaanpa tämä erikoisväline tänne. Ai se käekume. Pannaanpa se laatikko. Joo, se pitää potkaista paikalle. Siihen varmaan kokeillaan jos huomenna. Joo. Tuota kavolta ei tarvitse, mutta katsotaan. Joo. Nyt on saatu laatikko, se venttiilipöytä on kajoksissa johonkin se häipyy. Kummasta näistä nyt menee sisään? Tuo on paljon varmaan. Eikö?
Siinä. Tuosta otetta, mutta se ei mahdu tuolta menee, se ottaa sinne runkoon säkkiin. No sitä vieläkin. Tai jos vetää sitä ulos sitä pöytää. Niin on, pitää kahtoa sitten, kun nyt laittaa paikalle. Jos ei saisi siitä, niin saisi sinne sisemmäksi, se on siisti. Niin. Kato, tämä on se. Tämä on sääji. Se on sääjin se. Tästä sääjitään tätä painetta. Painehen sääji. Siinä on ohjat. Ei ollut mitään paperia. Jos ei sisältä on vienyt tuonne sisälle. Joo, ei se mitään. Sitä koittaa laittaa paikalle. Koitetaan kahtoa, jos ei saisi laitettua. Ei käy nyt vanha. Pitää kahtoa. Pitää laittaa se paikalle sinne tuteeraanhan sitä tästä tekee. Tuo vielä pitää selvittää mitä tuo. Mikä? N. P. Eikä. NT. Onko se sisään tullut? P on pois periaatteessa. Täältä mennään sisälle ja tuolta tullaan kiertoon. Niin mä ymmärtän, että se tulee tästä näin tuonne ja tämä menee sitten toiselle puolelle. Ja... No niin, tässä oli tämmönen pätkä Vortihin lisää, että katsotaan, että saadaan paikalle, että saako sen pelaamaan. Moi!